Suoraksi polvet voi olla matossa, ne voi myös irrota matossa. Sitten varpaat alle. Työnnä peppu kohti taivasta. Ja painellaan taas kantapäitä vuorotyön kohti mattoa. Käydään lapsen leppoasennossa. Tuodaan otsa kyynärpäät mattoon. Ja sieltä pyörää. Selkä pyörää. Ei ole tukka pois. Pyöreänä tullaan. Pari kertaa. Vika kerta. Muutama rauhoitetta toista. Toki matolle, sisään sirlaan, ulos viimeinen punnerus alas, sisään kohdra tai ylöspäin katsova kohdra ja ulos voit peluttaa hetkessä. Vähän keskemmälle lautaa. Ja sisäänhengityksellä nosta oikea jalka ylös kolmijalkaiseen koiraan. Kurkottele oikein pitkälle. Omien tuntemusten mukaan. Kantapäät pysyvät paikoillaan, kädet tulevat vaaka-asentoon tähän eteen. Sormet osoittavat sinne hiukan varpaista ylöspäin. Laskeudutaan niin alas, että tiedetään, että sieltä päästään ylöskin. Sieltä sisäänhengitys nostaa. Lähdettiin tälle linjalle, lähdetään tälle linjalle. Käykö? Ei keritty. Joo, meidän kuvaajamestarillakin rupeaa olla jopa päivän pulkassa. Kyllä, pikkuhiljaa. Tuutteko ensi vuonna uudestaan? Totta kai, kyllä. No niin. Täydellinen ilma ainakin tänään. On upea ilma.